Onks tää sun härveli? Juu, on ihan oma. Otatko sä virtoa sen verran päälle siitä? Mitä kunnossa se on? No, on se muuten vakio. Sinne on vilkkuja ja siihen on tehari laitettu, että semmonen sen kuin 5. Kyllä on vähän niinku hattu silleen näin viittyy. Se on hyvä. Ei saa olla poikki. No sulla ei ainakaan mitään kuulutettavaa, kun ei tuo mene kuin 5-3. No niin, ja se on vakio välein eikä siinä muuta kuin tehari. Niin... Ei perseen. Ai taas mun jalka! Saatana! On se kyllä hieno ainakin. Sulla ei näe. Vittu, vois mennä tuohon nurmikolle itkeä, saatana. Mistä sulla tulee oikeastaan jotain? Vittu, mulla menee kaikki. No ei sulkee ainakaan mitään. Oli ihan hyvä, eipä siinä mitään ollut. Paljon se meni? Ei ollut mopon kanssa mitään, se kulku-ongelmaa. Okei. No hyvä. Oliko sulla vielä ajokortti näyttää? Oohan mulla. Keskiläs. Kaikki pelaa. Muistatko sä hiukan käyntiin sitä kanssa? Mitä? Jos se korjaa, niin joku mittari tuntuu siihen saada. Joo. Peilithän sun tarvitsisi laittaa, kun se on moottoripyörä. No niin joo, justiinsa. Joo. Mitään levennysosia pyöräähän ei saa laittaa. Ei voi, no vaan sen takia sitten, että jos kaatuu, niin... Joo. Nehän on... Mutta semmonen sääntö on niinku jalankulkevaite laitettu, että mitään niinku levennysosia ei saisi pyörään tulla. Okei. Ja periaatteessa ne on laittanut. Okei. Niin kun sivusta näet, niin se tulee ulemas, kun mikään muu osa pyörää tulee, niin silloin niitä ei saisi olla. Ja toi kilpi, kyllähän se nyt... Hän et pystynyt oikealta puolelta lukemaan, koska toi putki on edessä ja sit se on taka-akseli etupuolella, missä se ei saisi olla, se pitäisi olla periaatteessa täällä. Niin justi. On se nyt ainakin takapäin luettavissa. Okei. Ei nyt niin pahoja, että paperitöitä me ehkä tarvitsisi tehdä. Ottaako tuo rengas siihen? On rengas ottanut kiinni sitten. Tuo iskari on käynyt pohjassa vai? Joo. Niin polkupyörä voittaa. Jos se laittaa. Kyllä ne peilit ja mittarista on sitten semmoinen, että ne tarvitsisi siihen. Niin siitä voisi periaatteessa sulle sakon kirjoittaa sitten. Että ne sun täytyy hoitaa. Joo. Ei mitään, hei, alkaa varovasti. Juu, samoin.